Ois ollut mikä tahansa muuttuu. 6. Oh. Oi. Oh. Se on varma. Noniin, tuplaa. Noin, sitten sieltä vielä toinen tuplaus. Oisko sama? Ootas sama. Kaveri, mitä vittua? Sinne meni aika iso raha. Sitten 3. Ei. Ota 2. Ai. Nyt ei näytä hyvältä. Väärin. 4. Oi. Haista paska. Jäi yhdestä kiinni. Jätkä. Tää on ihan nynnypanoksella, mutta nyt sieltä sitten tulloo. Pitää ottaa vähän takapakkia edes. Ota jätkä. Oi. Pitäis nyt antaa voittaa. Ota. No. Pitkästä paikka. Ei voi mitään. Nää on pikkupanoksia. Pikkupanoksia. Nosta nyt vähän tätä panosta. Ai. Haluatko, että mä tuplaan tässä välissä? Annas kun mä painan tosta. Aika huonolle nyt näyttää. Ei se nyt oikein jakele, ei. Nonne, ota siitä jätkä. Nonne. Noniin, come on. Nonne, ei muuta kuin jatkaa. Antaa 10 tuolta. Perse. Toi oli vähän ikävä, joo. Joo. Nonne. Niin annas niin jotain. Nonne, ei muuta kuin tuppulausta vaan. Kato. Joo. Voi jehna. Nonne. Ai. Oi. Tuo oli kyllä aika ikävä. Se on vittu. Please. Ei, mikäs toi oli? Mikäs uusi peli toi oli? En tiedä, se ei pelattavissa. Oi, mulla on nyt mulla on hyvä peli, mitä kuule pelataan. Missä se on?
Mä en ymmärrä tästä mitään. Ei me kyllä tää oli kyllä väärä peli nyt. Odota kun täällä on ruletti. Täällä on jossain ruletti. Jaha. Silloin kun mä oon viimeksi pelannut. Sano jos näet ruletti. Ei ule. On. Otetaan tosta tommonen. Mitä helvettiä? Tää hyvältä. Että ihan paskaa. Parnotar. Pornotar. Penniboss. Nonni, kato siellä on isoja voittoja valmiiksi. Tää näyttää niin paskalta, että tää ei voi mitään antaa. Miten tää tuplaus edes toimii? Aha. Vittu. Tätä on ihan paska peli. Eiku oho. Oho. Tei vähän kun se väärin. Nyt ei oikein pelailut mene pelailuksi. Olikin ihan paska peli. Ei ku pennipossu. Massitassu. Tuo pitää turpas kiinni siinä kamerassa. Nyt otetaan vittu. Mikä toi Villi kakkoset on? Me otetaan kultaranta. Me ollaan kohta kultaisella rannalla, kun otetaan täältä se 500 ulos. Ei tuu viittisestä. Ei nyt kun tulee tonni. Mä oon kerran voittanut 50 joku 6 vuotta sitten. Ja vittu tää nyt näyttää kyllä ihan paskalta. Tää näyttää hyvälle. Tää erittäin paskalta. Nonne. Oho. Oisit pistänyt 500 yksi. Sieltä tulloo. Mennään voitto. Nyt annat mulle free spinnejä. Sitä on taas pääkallolla. Se olisi ollut tää. Nää se tuplasit taas. No kato. Miten nyt sanoo äkkiäkään, se tuplaa. Nonne, nyt se napsahtaa. Ei napsahtunut, oli yhden päässä. Ei nauku, ei. Otat nyt niitä vitun free spin. Annan 3 niitä. Vittu kun ois tossa ollut miekka, niin ois paljon tästä tullut. Euro 40. Oi. Ei tästä kyllä oikein tulla sitä eikä paskaa. Ja se vois jotain vähän antaa. Ei se nyt vaan anna. Anna, lunsa panna. Annas kerran näistä noin free. Kohta laitan 10 tänne sisälle ihan huvipuksi. Pitäisköhän läpälle? Ihan vaan kontentin takia. No pistä nyt toinenkin kemppistä kontentin takia. Otetaan sitten kun kaikki ollaan hävikki. Ai. Näyttää huonolta, nyt näyttää huonolta. Eikä näyt. Anna mä painan seuraavan, niin kato se antaa heti. Kato tää. Ai. Yksi chanssi enää. Tällaista tää välillä on. Antas nyt ne, sieltä voi tulla ihan hyvääkin. Nonne. 50 senttiä. Pakko ottaa vähän takaisin, että voidaan vähän pelatakin. Noniin. Ai. Antaa nyt vaan. Ei jumalauta. Se meni huutiin. Se antaa aina sen pääkallon, eikö?
tuplataan. Noi vittu mikä mulkku. No niin, Pistetään vielä yksi 10 euron seteli, koska no pistä nyt se 20 sitten. en mä 20 viitti laittaa. Mä pistän nyt tuosta yhden belibiit. Pidetään 40 sentin panoksella, niin päästään joskus kotiakin täältä. Tuplataan pääkallolla. Ei tullu. Eli siis 20 euroa vs veikkaus. Huonolle näyttää. Erittäin huonolle nyt kyllä. Olet sieltä nyt 3 free. Ei. Se houkuttelee nyt koko ajan kyllä sitä. Kai se kohta pitäis luulis antaa. Huonolta näyttää. 20 senttiä tuplaa. Tidydydydydydy. Ei kyllä se on nyt niin... Pelaan 4 euroa, sitten pelataan euron moukulla loput pikapokerissa. Vedetään sitten niin pois päälle. Jos se pikapokeri antais jotain. Pelivalikko. Kyllä se on nyt niin ikävästi syönyt sitä rahaa. No se on nyt 16 euroa syö. Siinä oli pikapokeri. Sitten tuolta heti euron moukku suon sisään. Euron moukulla. Jospa se antais. Pitäis vähän saada... Vähän niinku... Nyt pitää saada vähän tuntumaa tähän pelailuun. No niin kato, heti houkuttelee. Ei. No niin. Viimeinen euro. Eikä mitään. No kato, nyt se antaa jonkun ihan crazyn sieltä 3 vaan sisään. Sinne meni veikkaus. Näin se vaan. Ideoidutaan ulos. Veikkaus voitti. Veikkaus voitti tällä kertaa.